No tässä meillä on taas DR20 ja 30 on samannäköisiä. Eli tälle tehdään sama toimenpide. Eli avataan kansi. Otetaan puhallin pois, avataan liitin. Nostetaan puhallin pois. Otetaan roottoriliitin auki. Nostetaan roottoriyksikkö pois. Avataan tämä letku täältä ja nostetaan pois. Ja tässä on tämä hihnan kiristin, mikä kannattaa löysätä. Se on tällä puolen. Eli löysätään täältä. Kiristin löysälle, saa hihnan pois ja sen pystyy sitten puhdistamaan paremmin. Pystyy käsin pyörittämään. Sitten kun on puhdistettu, niin sitten kasataan takaisin samalla tavalla. Ja samalla 5 baarin paineella ja noin 50 senttiä kennosta kohti suoraan. Sitten kun saa koneen kasattua takaisin, niin kannattaa pyörittää vähän aikaa, että näkee, että hihna asettuu paikalleen. Samalla näkee vastuksen toiminnan. Mittari pitää löydä pohjaa tulla alas sieltä. Silloin se on ihan ok.